Fariseus Simon oli kutsunut Jeesuksen aterialle. Hän tahtoi tarkastella vähän lähemmin tuota kuuluisaa rappia. Jostain syystä Simon unohti antaa palvelijoilleen käskyn, että vieraan jalat on pestävä. Jalanpesu kuului olennaisena osana tuon ajan vieraanvaraisuuteen. Ihmiset kulkivat sandaaleissa pölyisillä teillä. Ruoka syötiin lattiatasolla toiseen kyynärpäähän nojaten. Voimme vain kuvitella, mitä naapurin pesemättömät jalat vaikuttivat ruokahaluun. Samassa kaupungissa asui ilotyttö, kuten useimmissa maailman kaupungeissa heitä asuu. Emme tiedä, millainen lapsuus hänellä oli ollut. Oliko joku vanhempi mies ehkä käyttänyt häntä hyväkseen? Ja se mies hän saattoi jopa istua tuona iltana Simonin ruokapöydässä. Tai ehkä ei tytöllä ollut koskaan oikeata kotia ollutkaan. Joka tapauksessa ilotyttö oli joutunut syvän itsehalveksunnan valtaan. Hänen elämänsä oli kaikkea muuta kuin iloista. Oikeasta rakkaudesta hän ei mitään tiennyt. Laulujen laulussa naisen ruumista verrataan paratiisiin, jonka hedelmät hänen on säästettävä aviomiehelleen. Tekstimme nainen oli kuitenkin turmellut puutarhansa. Miesten virta oli kulkenut sen portista sisään ja ulos ja tehnyt siitä kaatopaikan. Yleensä me naiset annamme itsellemme saman verran arvoa kuin ympärillämme olevat miehet sitä meille antavat. On helppo ymmärtää, mitä se merkitsee ilotytön tapauksessa. Yhtä paljon kuin hän halviksi itseään, yhtä paljon hän vihasi miehiä. Nykyisin useimmat ilotytöt ja pornotähdet ovat ihmiskaupan uhreja. Nyt esitän arkaluontoisen kysymyksen sinulle, joka tätä ohjelmaa katsot. Katseletko sinä pornoa? Jos katselet, niin osallistut samalla pornotähtien puutarhan turmelemiseen. Sinä revit heidän puutarhastaan kukkia ja hedelmiä istuttamatta mitään tilalle. Samalla olet uskoton omalle puolisollesi ja halveksit hänen puutarhaansa. Jumala vaatii sinut tilille näistä teoistasi. Ilotyttö oli kuullut jollain torilla Jeesuksen julistusta. Laki oli sattunut hänen sydämeensä. Hän oli joutunut myöntämään, että oli turmellut oman elämänsä ja monen muunkin elämän. Mutta hän oli myös kuullut Jeesuksen haukkumanimen, syntisten ystävä. Toivo oli syttynyt hänen sydämeensä, voisinko minäkin saada iljettävän elämäntapani anteeksi. Sen jälkeen ilotyttö oli kulkenut Jeesuksen perässä ja vakoillut häntä. Eräänä päivänä hän oli sattunut näkemään, miten Jeesus meni fariseuksen taloon. Vastaanotto oli ollut viileä. Vieraan jalkoja ei pesty eikä päätä voideltu. Sen nähdessään nainen juoksi kortteeriinsa ja nouti sieltä alabasteripullon. Pullo sisälsi hyvänhajuista voidetta, jota hän oli tarvinnut ammatissaan. Pullo kädessään ilotyttö tunkeutui nyt porttivahdin ohi fariseus Simonin ruokasaliin. Heittäytyi Jeesuksen jalkoihin ja purskahti itkuun. Edellisestä itkusta oli varmaan jo kulunutkin vuosia. Nyt kaikki patoutunut tuska ja häpeä purkautuivat naisesta ulos. Hän itki hukkaan mennyttä elämäänsä, ukkomiehiä, jotka hän oli vietellyt, avioliittoja, jotka hän oli rikkonut, lapsia, joiden kodin hän oli turmellut. Sitäkin hän itki, että oli pilannut oman puutarhansa ja tehnyt siitä kaatopaikan. Hyvä katsoja, oletko sinä koskaan itkenyt Jeesuksen edessä seksuaalielämäsi syntejä? Kyyneliä tipahteli Jeesuksen jaloille niin runsaasti, että ne kastuivat märiksi. Naisella ei ollut pyyhettä mukanaan. Silloin hän teki jotain tavatonta. Päästi hiuksensa auki. Sitä eivät juutalaiset naiset tehneet koskaan julkisella paikalla. Sen jälkeen nainen käytti tukkaansa pyyhkeenä, suuteli Jeesuksen jalkoja ja voiteli niitä tuoksuöljyllä. Oli kuin hän olisi tiennyt, että noiden jalkojen läpi lyötäisiin vielä naulat hänen syntiensä tähden. Jokainen meistä värähtää vaistomaisesti, jos astumme käärmeen päälle tai inhoamamme ihminen meitä koskettaa. Jeesus ei potkaissut ilotyttöä, eipä edes siirtänyt jalkojaan syrjään. Hän päinvastoin antoi arvoa naisen rakkauden osoituksille.
Ilotyttö huomasi tämän. Siksi hän itki vieläkin enemmän eikä voinut lopettaa. Jossain vaiheessa surun kyyneleet muuttuivat ilon kyyneliksi. Nyt nainen itki siitä ilosta, että tajusi saaneensa Jeesukselta kaikki syntinsä anteeksi, koko potin. Mutta mitä ajatteli talon isäntä tästä kaikesta? Luukas kertoo sen meille. Fariseus, joka oli kutsunut Jeesuksen, näki sen ja ajatteli. Jos tämä mies olisi profeetta, hän kyllä tietäisi, millainen nainen häneen koskee. Nainenhan on syntinen. Juutalaisten uskontoon kuului ajatus, että saastaisuus leviää kosketuksen kautta. Mitä talon isäntä olisi tehnyt, jos nainen olisikin tullut suutelemaan hänen jalkojaan? Hän olisi varmasti kavahtanut tätä kuin skorpionia. Mitä ihmisetkin ajattelisivat, jos hän kohtelisi lämpimästi ilotyttöjä, varkaita ja vankilakundeja? Muuthan luulisivat, että hän kuuluu samaan porukkaan näiden kanssa. Miten erilainen olikaan Jeesuksen reaktio? Jeesus luki Simonin ajatuksia kuin avointa kirjaa ja sanoi hänelle, Simon, minulla on sinulle puhuttavaa. Puhu vain, opettaja, fariseus vastasi. Oli kaksi miestä, sanoi Jeesus. He olivat velkaa lainanantajalle, toinen 500, toinen 50 denaaria. Kun heillä ei ollut millä maksaa, rahan lainaaja antoi molemmille velan anteeksi. Miten on? Kumpi heistä nyt rakastaa häntä enemmän? Simon vastasi, eiköhän se, joka sai enemmän anteeksi. Aivan oikein, sanoi Jeesus. Jeesuksen pienessä vertauksessa lainanantaja tarkoitti tietenkin Jumalaa ja velalliset meitä ihmisiä. Yksi oli velkaa 1,5 vuoden palkan, toinen vain 1,5 kuukauden. Euroissa se voisi merkitä 50 tai 5000 velkaa. Molempia uhkasi velkavankeus. Yllättäen molemmat saivat velkansa anteeksi. On selvää, kumpi heistä rakasti isäntänsä enemmän. Raamatussa synti rinnastetaan usein velkaan. Niin tässäkin vertauksessa. Korviaan myöten veloissa olevalla miehellä Jeesus viittasi varkaisiin, murhamiehiin ja ilotyttöihin. Pienemmän velkataakan omistajalla hän tarkoitti kunnon kansalaisia, joidenka synnit eivät näy päällepäin. Molemmat ovat kuitenkin Jumalalle velkaa huomattavan summan rahaa. Velan suuruus ei ole ratkaiseva, sillä molempia odottaa kadotuksen tuli, se velkavankeus. Tämä koskee myös sinua, joka tätä ohjelmaa katsot. Joka kerran, kun teet syntiä, se merkitään velkana taivaan tilikirjaan. Valhe, 500 euroa. Riita, 1000. Pornosivuilla surffailu, 2000. Rakkaudettomuus, 10 000. Raamatun laiminlyönti, 100 000. Jeesuksen hylkääminen, 1 000 000 000 euroa. Mitä luulet, kauanko sinulta menisi nykyisen velkataakkasi takaisin maksuun? Vai onko tilanteesi sama kuin äskeisen vertauksen velallisilla, sinulla ei ole millä maksaa? Nyt Jeesus paljasti kaikkien pöytävieraiden edessä huomanneensa tervetuliaisten puutteen Simonin kodissa. Oli valtava ero sen välillä, miten pitojen isäntä ja kuokkavieras häntä kohtelivat. Simon ei välittänyt vieraastaan, mutta ilotyttö rakasti häntä. Jeesus jatkoi. Katso tätä naista. Hän sai paljon syntinsä anteeksi, sen vuoksi hän rakasti paljon. Mutta joka saa anteeksi vähän, se myös rakastaa vähän. Rakasta Jumalaa yli kaiken ja lähimmäistäsi niin kuin itseäsi, tämähän on koko Raamatun tärkein käsky. Simon luuli pitäneensä kaikki käskyt, eikä hän kuitenkaan rakastanut sen enempää Jeesusta kuin lähimmäistäkään sitä ilotyttöä. Hänellä ei ollut aavistustakaan, miten valtavan summan hän oli Jumalalle velkaa. Itse asiassa siinä ei ollut kysymys vain 5 000 eurosta. Kohta tämän jälkeen Jeesus maksoi molempien syntivelan verellään, mutta Simonia se ei hyödyttänyt. Rahat olivat pankissa hänen tilillään, mutta jos hän ei nostanut niitä ulos velkansa maksuksi, niin kyllä hän joutui kuoltuaan velkavankeuteen, eli helvettiin.
Nainen taas ymmärsi, ettei hänestä olisi velkataakkansa maksajaksi, ja pyysi kyynelillään sitä anteeksi. Hän sai anteeksi. Ja samalla Jeesuksen rakkaus kylvi hänen puutarhaansa uuden siemenen. Se alkoi heti itää, kasvaa ja kantaa hedelmää. Yhtäkkiä nainen osasi rakastaa, eikä vain vähän, vaan paljon. Jeesus sanoi, hän sai paljon syntinsä anteeksi, sen vuoksi hän rakasti paljon. Rakkaus on suurin hengen hedelmistä. Kuuntele tätä sinä, joka olet tehnyt puutarhastasi kaatopaikan. Jeesuksen rakkaus voi muuttaa sydämesi ihanaksi hedelmätarhaksi. Luukas jatkaa. Ja Jeesus sanoi naiselle, kaikki sinun syntisi on annettu anteeksi. Pöytävieraat alkoivat ihmetellä, kuka tuo mies on, hän antaa syntejäkin anteeksi. Mutta Jeesus sanoi naiselle, uskosi on pelastanut sinut, mene rauhassa. Vieraat tiesivät, että vain Jumala voi antaa syntejä anteeksi, ja hänkin vain silloin, kun sijaisuhrin veri vuotaa. He eivät tienneet, että Jeesus oli jo ennen aikojen alkua päättänyt ryhtyä tuoksi uhriksi. Hänestä tulisi Jumalan karitsa, joka kantaisi ristille koko maailman synnit. Jeesus kertoi Simonille vertauksen kahdesta velallisesta, mutta hän ei kertonut, kuka heidän velkansa lopulta maksoi. Jumala ei antanut naiselle syntejä anteeksi pelkkää kiltteyttään. Ei, jonkun piti maksaa hänen syntivelkansa viimeistä senttiä ja ropoa myöten. Lyönnit, piikkikruunu, ruoskiminen ja ristinpuu olivat sitä valuuttaa, millä Jeesus maksoi ilotytön syntivelan. Samoin sinun velkasi ja minun velkani. Olimmepa tehneet millaisia syntejä hyvänsä. Tämä koskee myös seksuaalielämän syntejä. Nainen oli tullut Jeesuksen luo syntinsä kanssa. Hänellä siis oli usko Jeesukseen. Nyt Jeesus sanoi hänelle, sinun uskosi on sinut pelastanut. Siis usko eikä rakkaus. Nainen rakasti Jeesusta vain siksi, että oli saanut häneltä anteeksi syntinsä. Hän ei saanut anteeksi syntejään siksi, että rakasti. Näiden kahden vanhurskauttamisopin välillä on suunnattoman suuri ero. Hyvä katsoja, jos sinä olet itkenyt seksuaalielämäsi syntejä, niin tässä on nyt sinulle sana Jumalalta. Vapahtaja on nähnyt kyyneleesi ja sanoo sinulle, kaikki sinun syntisi on anteeksi annettu. Mene rauhassa. Niin, sinun synneissäsi on vain yksi hyvä puoli, se, että ne opettavat sinua rakastamaan vapahtajasi. Joka saa paljon anteeksi, se myös rakastaa paljon. Helluntain jälkeen entinen ilotyttö kastettiin ja liitettiin oman kaupunkinsa seurakunnan jäseneksi. Siellä hänet otettiin vastaan rakkaana sisarena, eikä hänen menneisyyttään enää kaiveltu. Hyvä katsoja, etsi sinäkin itsellesi seurakunta, jossa saat kuulla joka sunnuntai raamatullisen saarnan, käydä ehtoollisella ja kokea pyhien yhteyttä. Oikeassa Jumalan seurakunnassa sinutkin otetaan vastaan sellaisena kuin olet. Tämän ohjelman tuottamista voit tukea soittamalla numeroon 0600 100 077. Puhelun hinta on noin 10 euroa. Voit myös lahjoittaa rahaa ruudussa näkyvälle tilinumerolle. Ethän unohda viitettä. Kiitos tuestasi.